No niin, terveisiä taas pajalta ja antaa sen verran ja toi meikäläisen polvi periksi, että uskaasi vähäksäkä tänne tulla värkkäilee. Ja ajattelin näyttää teille tätä airliftin asennusta tähän. Tämä on mullekin niin kuin ensimmäinen kerta, kun ilma-alustaa asentelee. Tässä tuli, tämä on korkeus- ja painesäädettävä alusta, niin tässä tuli nämä sensorit mukana ja tämä on ihan simppeli. Eli täällä tuli tämmönen pahviset mallikappaleet, mitä voi käyttää tässä. Siinä on ton sensorin toi skaala. Ja pointtina on se, että se täytyisi tuohon silleen saada, että tuosta skaala-alueesta saisi käytettyä mieluiten koko alueen niin, että toi silloin se pystyy niin kun parhaiten ton alustan säätämään itse. Ja se on 120 astetta muistaakseni tuossa oli toi. Ja tavoitehan on se, että kun auto on niin kuin ylimmässä asennossa, niin tämä varsi on täällä vielä täällä vihreällä alueella. Se ei tuosta välttämättä näy, mutta se on tuossa puolivälissä. Sitten tästä pitäisi mitoittaa toi akselin mitta, mikä tulee perään ja tuohon väliin. Ja sitten taas kun päästetään paineet sieltä pois. Ja toi akseli, mulla se tulee nyt tuohon runkoon kiittää tai alemmaksi saanut, kun mä en halunnut ruveta noita runkoaisoja tuosta jyrsimään poikki taikka muuttelee mitenkään, niin mä annan sen laskea tohon. Ja sit se täytyy vaan varmistaa, että se 10,5 senttiä, mikä mulla esimerkiksi on tässä, että se riittää tohon väliin. Ja että toi sensori vielä pysyy tuolla niin sanotulla vihreällä alueella, ettei se mene yli. Ja silloin sen pitäisi toimia niin kuin oikeastaan täydellisesti. Ja ei tässä muuta. Tonne puolelle olisi sitten sama homma. Ja tämmöstä nyt tänään töitten jälkeen tässä hirveästi kerinnyt enää. Etupää onkin sitten pikkusen vaikeampi homma, mutta pääpiirteissään tämä homma menee niin kuin näin. Ja jos saisi nämäkin kaikki soviteltua ja reijät tehtyä, niin pääsisi pikkuhiljaa maalaile maalauspuuhiin. Ja täällä on nyt pohjassa nämä hapot ollut vaikuttamassa, niin kuin näkyy, niin harmaaksi tämän vetänyt. Ja tuohon olisi nyt tarkoitus epoksit läppiä seuraavaksi ja sitten pintaväriä. Mä kokeiluvärinkin tuolta hain jo. Tulee aikaista makeen punainen. Tai no, se on kolmikerros väri, joku glasuriitti se oli muistaakseni ja sillai. Mutta tämmösiä tänäpä. Moro.